Hei, nostapa ylös, niin mä luen tämmöisen vakavan sanan paikan. Mä tosissaan on kipuuduttamaan tämän kanssa. jo eilen, eilen tuota vaihdoin ajatusta, mutta sitten mä en kumminkaan päässyt. Jeremian kirjan 48 luku 10-12. Kirottu on se, joka Herran työ laiskasti tekee. Kirottu on se, joka pidättää miekkansa verestä. Surutonna on Moab ollut nuoruudestaan asti ja levännyt rauhassa sakkansa päällä. Ei sitä ole tyhjennetty astiasta astian, eikä se ole pakkosiirtolaisuuteen vaeltanut. Sen tähden siihen on jäänyt sen oma maku, eikä sen haju ole muuttunut. Sen tähden katso päivät tulevat, sanoo Herra, jolloin minä lähetän sille viinin laskijat, jotka sen laskevat ja tyhjentävät sen astiat ja rikkovat sen leilit. Taiva Jumala, jos Moopille oli näin voimakas sana, niin anna meidän oppia jotain Moopin kohtalosta ja, siitä, että sinulla on kuitenkin aina loppupeleissä hyvät ajatukset ihmistä kohtaan. Sä haluat eheyttää, sä haluat parantaa, sä haluat kasvattaa, sä haluat viedä eteenpäin meidän elämää. Sä et ole tullut särkemään etkä rikkomaan, vaan sä oot tullut tekemään ehjäksi. Kiitos Jeesus, että saamme ottaa vastaan ajatuksen, minkä Jeremia meille jakaa tänä päivänä. Aamen. Istukaa, alkaa hyvä. Mä tosiaan, tosiaan tuota jo tuossa välillä, välillä meinasin aloittaa vähän toisella lailla, mutta sitten kun soitti kun Keijon, sisko soitti justiin Keijon pois. Mun piti mennä nimittäin, kotuun niin Keijon luokse siinä, siinä, tullessa tulomatkalla ja, ja tuota, vähän ennen kuin sinne pääsin, niin sitten hänen siskonsa soitti, että, että Keijo, Paavo -veli on mennyt sinne käymään ja, ja löytänyt Keijon siinä samassa tuolissa, missä kävimme vanhemmiston kanssa häntä viimeksi tapaamassa siinä samassa tuolissa istumassa ja oli, oli, kuollut ja eikä tarkkaan ihan tiedä sitä aikaa, mutta kuitenkin eilen kotisairahoito on viiden aikaan käynyt viimeksi ja, ja vienyt ruuan sinne ja toissa päivänä siis joo, toissapäivänä. ja sitten Paavo oli mennyt katsomaan, niin siinä, siinä oli kaikki. Mutta semmoinen tyhjennysharjoitus on mulla mielessä. Urheiluelämä on vähän muuttanut nyt sitä ajatusta, että tyhjennysharjoitukset ei ole niin rajuja, mutta Aikanaan 86 mä oon tullut uskoon ja tuota, silloin meidän seurakunnassa Kokkolassa, missä tulin uskoon, niin siellä oli viisi, viisi semmoista henkilöä, jotka oli hiihtänyt maakuntaviestissä ja suurin osa näistä oli ankkuriosuuden vielä hiihtänyt. Tämä oli semmoisia kovia ja siihen aikaan vielä puhuttiin tyhjennysharjoituksista ja Tyhjennysharjoitus tarkoittaa semmoinen, että, että vähintään viikko, viikko kaksi ennen lopetetaan hiilihydraatin syönti kokonaan. Ja katsoo jo siihen malliin, että mitähän siltä nyt tulee. Mutta, mutta tuota, syödään vain proteiinia pelkkää silloin. Ja itse asiassa ää, vieläkin jotkut tekevät sitä muutamia vuosia sitten. Me oltiin tuolla Israelin matkalla ja meillä oli tulossa vaellus sinne punaiselle kanjonille. Sieltä Eilatista lähdettiin ne Egyptin rajalle, semmoinen vähän pitempi. Ja sinne harjoitteli sitten meillä oli muun muassa Vaasan kaupungin työterveyslääkäri oli mukana ja hän opasti siinä sitten, että syötiin monta päivää proteiinia siinä vaan ja, ja sitten pari päivää ennen, niin yhtäkkiä hiilihydraattia, peruna ja semmoista muuta, muuta sitten syötiin niin normaalia ruokaa, niin siitä tulee elimistöä semmoiset kivat kiksit sitten, ja, ja sitten saa vähän uutta virtaa siihen kisa tapahtuma itsensä. Mä en tiedä, se vielä, mutta, mutta, näin oli silloin, silloin ennen vanhaa. Ja ja se oli kuulemma hyvä harjoittelu ja, ja tuntui kivalta sitten mennä kilpailemaan silloin, kun elimistö oli puhdistunut ja, ja sillä tavalla. Mutta tämmöisestä on kyse aina välillä tässä Jeremiankin ää, opetuksessa, että, että välillä ihminen joutuu semmoisen tyhjes, tyhjennysharjoittelun ää, tekemään. Ää, toinen ajatus, tai tähän samaan liittyy, vaan antakaa mulle anteeksi, kun mä puhun näin, niin kuin maalaiset puhuu, koska mä olen maalainen, se johtuu siitä, mutta, mutta tota, Kevät on mulla aina semmoista jännää aikaa, kun mä katselen muurahaispesiä. <lantaa> muurahaispesiä ja en mä kehätä sanoakaan, mutta, mutta mä katson siinä, että missä pesässä kilju kävisi parhaiten. <lantaa> mulla oli semmoinen kaveri aikanaan kuin Mauri ja me oltiin semmoiset hyvät kaverit. Ja, ja tota, ää, me oltiin 14-vuotiaana jo aika mestareita kiljun käyttämisessä ja, ja tota, me tiedettiin, miten se tapahtuu keväällä aikaisin. Siitäkin sai hyvät kiksi. Mauri on nukkunut pois. Ainoan kerran uskossa olo aikana, kun mä oon hakenut olutta kaupassa, niin oli kerran, kun mä olin kaustisella työntekijänä ja yhtäkkiä Mauri oli siellä yhden Jounin kanssa ja ne ei enää saanut kaupasta eikä mitään, niin mä ostin semmoisen ison päki omilla rahoilla ja annoin heille ja kävin heidän kanssa, sitten kävin siellä saunassakin heidän kotona ja semmoinen ja kumpikin niistä sitten pian sen jälkeen nukkui pois. Mutta tämä koskettaa sitäkin kautta mua, että se on aika vakava asia tämä tyhjennysharjoittelu. Meidän täytyy päästä määrätyllä miele määrätyssä mielessä siitä, mitä meillä on tullut, niin pois. Näitte tuon äskeisen laulun, se vähän säästys ihan niin kuin häneksi, kun tuota, mä olin tottunut säästämään sitä keltaisesta lauluvihosta, ja siellä on paljon enempiä akordeja siellä välissä, ja, ja nyt sieltä puuttuu ne kaikki akordit, ja mä yritin löytää, niin mä olin ihan hukassa. Mä sen töppäsin sen lauluun kun ei ollut tyhjennysharjoittelua käyty ja opeteltu näitä, näitä nuotteja. Mutta Moab opettaa meille tässä jotain todella, todella tärkeää. Myöskin Moab on kadonnut kansakuntien joukosta. Jeremia muuten sanoo aika monta kertaa, kun luet tämän läpi tämän luvun kotona, niin aika monta kertaa Jeremia sanoo Moabille, että kyllä sä nyt kerskaat, mutta sä oot jo kuollut Jumalan silmissä. Sut on jo hävitetty kansojen joukosta. Susta ei kohta enää tiedetä mitään sun pienet lapset on, ja psalmissa sanotaan autuassa, joka ottaa pienet lapset ja murskaa ne kallioon. Mutta tällä tavalla. Ja ensimmäinen opetus mun mielestä tässä on tuo ilman tyhjennysharjoitusta saattaa ihminen muuttua pistelijäksi jos ei koskaan sitä menneisyyttä kuitata tai nollata tai pääse eroon siitä menneisyydestä, niin me aina peilataan ihmisiä sillä koko menneisyydellä, mikä meillä on. Ja me luulemme, että se on se ainut oikea. Ja jos kohtaa me ruvetaan luulemaan, että se on Jumalan ajatuskin. Ei se ole. Ei se ole. Jumala saattaa viedä meidät uuteen ympäristöön, niin kuin me ollaan tultu tänne Pohjanmaan suorista sanoista tänne Turkuun ja ollaan joutu opetella varsinaissuomalaisten kieltä, miten puhutaan, että ollaan. Mä olisin aika pisteliä, jos mä olisin sama mies, mikä, siellä tapaa olla. Mutta se on, se on, voimakas ajatus tuo, että, että pitäisi päästä ymmärtämään sitä yhteisöä ja niitä ihmisiä, joiden kanssa on tekemisissä. Ei niiden tarvitse muuttua, vaan minun tarvitsee muuttua. 605 ennen Kristusta oli suuri karkemiin taistelu, missä tämä nuori nousukas Nebukadnessar otti hallintavalla maailman valtiuden ja siitä tuli uusi maailmanjohtaja. Ei ollut YK-johtaja eikä nato johtone silloin, vaan silloin oli Nepukatneesar johtone maailma sen jälkeen, 605, ja Jerusalem murskattiin puolustusarmeija mu, sieltä, ja, ja Ylhäisö vietiin, Daniel vietiin pakkosiirtolaisuuteen, Jerusalemin yliopisto tyhjennettiin, sillä ei ollut oikeastaan mitään tulevaisuutta Jerusalemilla, koska viisaat ihmiset vietiin yliopistosta pakkosiirtolaisuuteen Babyloniaan, ja Moab jäi paikoilleen sinne kuolleen meren taakse. Se sai olla, sitä ei viety, pakko, ei sitä ole pakkosiirtolaisuuteen viety, Jeremia sanoo tuossa. Ja se teki sen, että Moab ilkui Israelia, joka vietiin ja tehtiin heikoksi. Israelista tuli vasaalivaltio, se maksoi veroa Babyloniaan. Kun se maksoi ja veroa, niin sen jälkeen vielä Moab käytti tilaisuutta hyväkseen ja teki sissihyökkäyksiä Israeliin ja, ja vei aarteita ja vei karjaa ja vei vaimoja ja, ja vei rahaa ja, ja teki tämmöisiä inhottavia asioita. Muuttui pisti, pistimeksi Moab Israelille. Ja se johtui siitä, niin kuin Jeremia sanoi, että ei sitä ole tyhjennetty astiasta astian eikä se ole pakkosiirtolaisuuteen astunut. Siitä se kuulemma johtui Jeremian mukaan. Ja, ja mä ajattelin näin, että jos ei meillä ole semmoista kokemusta omassa elämässä, että oikeasti mun, mun, mun tota unelmat ja, ja, mun elämän suunnite, uraputki murskataan ja, ja mä joudun laskemaan elämän uusiksi, niin mä, mun on vaikea ymmärtää semmoista ihmistä, joka on tämmöisessä tilanteessa. Kärsivän rinnalle on vaikea mennä. Tämä maailma on voittajien maailma, oletko huomannut? Idolit, tai ne voittajista tulee idoleita ja niitä palvotaan, ja niitä kun kaikki unohtaa ne, jotka jäi kakkoseksi. Tämä maailma on tullut voittajien maailmaksi ja sen takia meidän on hyvä miettiä ja oppia muopista että kärsiväkin on Jumalalle tärkeä ja kärsivä voi olla jossain koulussa tyhjennysharjoituksessa, missä Jumala onkin tekemässä hänestä jotain tulevaisuuteen. Ja on hyvä nähdä se jo, koska Jumala ei tee mitään ilman tarkoitusta. Hänellä on aina suunnitelma ja ajatukset jo eteenpäin. Toiseksi ilman tyhjennystä voi olla, että ei pääse terveesti uudistumaan. Moab oli jäänyt paikoillensa, niin kuin sanoi, se oli edelleen siellä kuolleen takana omalla alueellaan Suola suolapatsaan takana. Lootin vaimo oli muuttunut Suola ja oli sukurutsauksesta syntynyt sitten tämä Moab, eli isästä syntynyt. Lootin tyttären kanssa syntyi tämä Moab ja sieltä se oli syntynyt ja pysyi omalla paikalla. Ei koskaan uudistunut eikä nähnyt elämää muualla ja sen takia sen oli vaikea päästä uudistumaan. Ei se ymmärtänyt, mitä on kuolleen toisella puolella ja siellä Juudean ylängöllä. Mä ajattelin, että Paavali ehkä pitää mielessänsä tämä Moabin, kun hän roomalaiskirjassa voimakkaasti puhuu tuosta uudistumisen tarpeesta ja tärkeydestä. Roomalaisten toinen ja, ja 18 lukuja. Toinen, tai oikeastaan, niin minä Jumalan armahtavan laupeuden kautta kehoitan teitä veljet antamaan ruumiin eläväksi pyhäksi Jumalalle otolliseksi uhriksi. Tämä on teidän järjellinen Jumalan palveluksenne. Älkää mukautuko tämän maailman mukaan, vaan muuttukaa mielenne uudistuksen kautta tutkijaksenne, mikä on Jumalan tahto, mikä on hyvää ja otollista ja täydellistä. Uudistukaa mielenne uudistuksen kautta. Mä ajattelen näin, että mielen uudistus on elämän asenne. Asenne on asenne. Kun on terve asenne elämässä, mä haluan pitää, mä haluan rakastaa Annea loppuun asti. Mä ollaan monesti sillä että no, kyllähän meillä olisi aihetta ollut tässä toisenlaisiin ratkaisuun, mutta me ollaan päätetty, että tämä elämä mennään näin. Niin siitä on tullut meille ase. Ja se muuttuu meidän elämässä semmoiseksi vahvuudeksi, ja se on voimakas puolustus myös monissa tilanteissa. Me tuemme toinen toisiamme ja me haluamme elää yhtä ja pitää yhtä. Meillä on sama ajatus. Ja se on muuten tosi hyvä hyvä äh, Moabin opetus meillekin. Asenne on asenne. Äh, Joskus on pakko päästä irti menneisyydestä, niin kuin, niin kuin siitä kuolleesta suolapatsasta. Siellä Kuolemeren rannalla on muuten vieläkin sellaisia suolamuodostelmia, mitä sanotaan, että siinä se lootin vaimo seisoo edelleen ja köyttää paikallaan, kattoo Kuolemerelle suolapatsana. Siellä on sen, sen näköisiä ihan ja... ei se ole välttämättä se, mutta sen näköisiä ihan. Ja... Kolmanneksi vielä, Moab opettaa tästä ilman tyhjennystä, voi lopulta joutua itse pakkosiirtolaisuuteen. Moabille kävi sillä tavalla. Ää, kun sitä ei tyhjennetty astiasta astian, niin, niin se vietiin sitten lopulta pakkosiirtolaisuuteen. Ja niin kuin luet tämän Jeremian kirjan 48, niin siellä lopussa sitten ihan Jeremia sanoo, että, että se on jo viety pakkosiirtolaisuuteen. Jeremia näkee sen jo pakkosiirtolaisuuteen vietynä. Ja tapahtui niin, että... Moab, kun vietiin pakkosiirtolaisuuteen, niin Arabit valloittikin Moabin alueet heti. Ja koskaan Moab ei ole enää palannut. Moabin geeniperimä on kadonnut tämän maailman tuuliin. Moabista ei enää tiedetä mitä. Meesan kivi on ainut se, se kivi, mihinkä on kirjoitettu sellainen Meesakuninkaan voitto. Voitto se löytyi tuossa, oliko se sata vuotta sitten, reilu sata vuotta sitten, semmoinen tiedetään, että vielä Moabista muistuttaa, mutta Moabia ei enää kansana ole. Israel sen tämän palasi, Israel on ja juutalainen kansa ja Israel edelleen asuu. Ainut mikä on onnistunut palamaan takaisin maalleen, se uudestaan herännyt sekä kansa että kieli. Maailman Suurin ihme, ei ketään toista ole semmoista. Mutta Moab hävisi taivaan tuuliin ja, ja sillä tavalla mä ajattelen, että meidän, meillekin vaarana on se, että minusta häviää muisto taivaan tuuliin, ää, ellen minä pääse uudistumaan. Jos minä jään siihen omaan kuoreeni tai omaan paikkaan, niin, niin ää, voi olla, että minulle käy huonosti. Nyt minä avaan teille vähän sitä viinin valmistusta koska sitten kun me olimme käyneet nuoruuden läpi, niin me oltiin sitten jo Annen kanssa avioliitossa ja mulla oli kellaripuolillaan sitten jo sitä kilijua, mutta se oli käymässä vähän pitemmälle ja, siitä oli tarkoitus tehdä hyvää kotiviiniä. joskus sitä tulikin ihan, ihan semmoista kotiviiniä, mutta siinä oli semmoisia eri vaiheita, mutta lyhyesti sanottuna tyhjennetty astiasta astia, niin jossain vaiheessa se, se mäski sitten sihdataan puhtaaksi ja, ja siihen lisätään semmoinen viinin selvike, viinin selvike ja pikkasen vahvuutta, jos halutaan lisää, niin siinä vaiheessa ja pannaan puhtaasti ihan keitettiin mekin pullot välillä ja, ja, sitten ne pannaan sillä lailla kyljelleensä vasta sinne varastoon, viilihan varastoon ja sitten se annetaan käydä siellä. Mulla ei monta pulloa ehtinyt valmiiksi asti, kun oli sitten jo tyhjänä siellä ja sitten oli mahakin tyhjänä, kun se on aika, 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 aika tuota kurjaa värkkiä sitten sillä. Ja mä ajattelin näin, että ehkäpä se, se Laudikean seurakunnan äh, kohtalo on Jumalan silmissä ollut tämmöistä, kesken käynyttä ja ei tyhjennettyä, kun ilmestyskirja 3.16 sanoo, että oksena sinut ulos. ei sitä voi, voi juoda kukaan. Laudikean seurakunnasta sitä ei ollut tyhjennetty tyhjentämällä, eikä se ollut päässyt uudistumaan sillä tavalla, niin kuin Jumala halusi sitä kasvattaa. Ja sen takia sillä oli aika, aika voimakas tuomio siinä. Mutta viini tehdään sillä tavalla, että se, se pannaan sitten, sanotaan, selvenemään. Eli viinin tarkoitus on selvetä. Silloin siihen tulee oma väri ja oma maku ja, ja se oma aistimaailma tulee, tulee viini vasta siinä vaiheessa sitten. Moab ei ollut, ei ollut tuota, käynyt tuota, tuota vaihetta. Ja ajattelen näin, että jos meidän elämä on tämmöistä valmistusta, niin kuin Jeremia siitä puhuu, niin, niin me koetaan monenlaisia vaiheita. Joskus tuntuu, että se kaikki se entinen, mitä me ollaan koettu, että se valuu hukkaa, Koko se mäski meidän elämästä kaadetaan pois ja, ja tuntuu niin kuin ei enää mitään olisi, mutta, mutta siinä on vain yksi vaihe ja sillä yhdellä vaiheella on se kaikkein tärkein merkitys. Siitä lähtee sitten se lopullinen kirkastuminen se, ja se, se Jumalan mieleinen äh, johdatettu elämä. Voi lähteä vasta, vasta sen takia ja... Äh, uskon näin, että, että, Raamattu haluaa ohjata meitä semmoiseen, miten mä sanon, sisäiseen käymistilaan. Ei vaan, tänä päivänä haetaan kauheasti ulkonaista. Eilen eräs veli, veli kysyi tuossa, että mitä mitä mä oon tuulitunneleista ja mä en ole kuullutkaan semmoisesta. Ja sitten jouduin vähän katsoa, niin, niin tota, on semmoista opetusta nyt taas tullut tänne, että, että Jumala haluaisi vie seurakunnan semmoiseen tuulitunneliin, että se on vaan pelkkää nostetta ja nousee, että tulee vaan kovat tuulet ja seurakunta vaan nousee ja, ja nyt on semmoinen virtaus vaan menossa, että tulee altapäin, mutta Mä en usko semmoiseen. Mä uskon semmoisen, että ihminen joutuu sisälläpäin käydä sen paininsa ja, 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 kohdata Jumalan sydämessänsä. Ja silloin ihmisessä tulee semmonen, äh, silloin tapahtuu tämä uudistusprosessi ja tämä, viinin selvenemisvaiheen prosessi myöskin. Äh, se on tärkeää. En mä tiedän, tuolla Kokkolassa me oltiin käymässä tai yhdessä tilaisuudessa olin siinä ja eräs veli, sitten, joka aikaisemmin johti kan kristillistä alkoholia ja narkomanityötä, niin tuli juttelemaan ja hän sanoi, että, hän kertoi, että hän oli vähän aikaa sitten ollut tosi voimakkaassa kokemuksessa, että Jumalan pyhys oli tullut, tullut, ja hän oli Jumalan pyhyyden edessä mennyt polvilleen ja, ja ollut siinä pienellä paikalla ja hän vaan huusi syntejän anteeksi, vaikka hän ollut mitään niin ulkonasta, ulkonaista, mutta hän koki itsensä niin järkyttävän syntiseksi. Ja sanoit, että et voi kuvitella, mitä se tuntui, kun hän oli pitkään polvillaan siinä ja, ja kaikki vaan niin syyttäviä ajatuksia oli hänellä. Jumalan pyhyys oli niin voimakas siinä, että siinä vaiheessa hänestä imettiin ulos se, se oma ja se, se itse. Ja, ja hän koki sen, että jotain hänen sydämessänsä uudistettiin siinä vaiheessa. Ja juuri kun mä näitä mietin, niin hän, hän sen kertoi viime viikolla, että, että mä ajattelin, että juuri tätä on Jumalan kohtaaminen. Kun me haetaan semmoista... Ää, niin pinta kokemusta, tunnekokemusta tai semmoista, että olisi kiva olla jossain, missä tapahtuu, että on tuulitunneli, mihin mä voin mennä ja siellä oikeasti tosi nousee ja mun tunteet nousee ja minä nousen siellä joksikin ja mä koen siellä jotain, niin ei Jumala vie välttämättä semmoiseen. Mä uskon näin, niin kuin Irmeli tuossa kertoi, että, 50 vuotta Jumala on osoittanut uskollisuutta, että se on se kokemus, mitä me haetaan, että minä voin kerta kaikkiaan uudistua vielä 50 vuoden päästä meillä tulee kaksi vuotta, kun me ollaan naimisissa tai tunnettu toisemme 50 vuotta Annen kanssa, niin, niin a, aina vaan me voidaan niinku rakastua uudestaan ja aina vaan me voidaan nähdä toisessa hyvää ja aina vaan me voidaan niinku kannustaa toista vielä, vielä, enemmän eteenpäin. Mä uskon, että tähän uudistukseen Jumala haluaa viedä ja se on se tie, millä me vältetään Moabin kohtalo tai Moabilainen paikalleen jämähtäminen. Loppupeleissä siellä kun mäskit jäljellä sitten. Mutta uudistunut mieli etsii koko ajan Jeesuksen kanssa uusia seikkailuja. Sen minä olen huomannut. Uudistunut mieli etsii koko ajan Jeesuksen kanssa uusia seikkailuja. Uudistunut mieli ei ole semmoinen, että minä kerskaan, että minäkin tässä uudistuin, mutta viime viikolla mä koin niin valtavia juttuja, että minä tässä uudistunut. Ei, ei, se ole, ei se ole välttämättä Jumalan kohtaamista. Mutta uudistunut mieli oikeasti haastaa itseänsä ja uuteen seikkailuun Jeesuksen kanssa. Ja uskon näin, että niin kuin sanoi, että joku on se voima, mikä on pitänyt tämänkin seurakunnan, 1887 perustettu seurakunta. Se on myöskin meidän seurakuntamme kynnyskysymys, niin kuin hallitusneuvottelussa nyt heitetään niitä kynnyskysymyksiä. Että voidaanko me olla mukana? Halutaanko me olla mukana uudistuksessa? Halutaanko me, että Jeesus uudistaa meitä? Amen. Halutaanko me, että me koetaan Jeesuksen kanssa sisäistä vahvistumista, uudistumista ja kasvua ja eteenpäin menemistä? Se asenne on asenne siinä taistelussa. Rukoillaan. Taivaan Isä, kiitos siitä, että me saadaan kasvoisi edessä olla. Ja Herra, me oikein annetaan sinulle lupaus, Jeesus rakas Herra, että tutki meitä Herra. Tunne meidät. Herra, tunne meidän ajatuksemme. Herra, syvintä myöten. Herra, me tiedetään, että, että elämä ja seurakunnan elämä on siitä kiinni, Herra Jeesus. Kuinka syvällä me ollaan annettu sinulle lupa mennä meidän elämässämme ja sydämessämme. Jeesus, kallis Herra, sinä osoitit omalla tielläsi loppuun asti uskollisuuden isälle ja sen varman tulevaisuuden, että pyhähenki tulee ja uudistaa kaiken ja, ja antaa elämän. Ja sinä sanoit, että sinä olet Herra elävä vesi ja sinä olet elävän veden lähde. Ja joka sinusta juo Herra Jeesus, niin se ei koskaan janoa. Kaikki nämä lupaukset, sinä pidit niistä kiinni. Ja niin pidetään mekin tänä päivänä Jeesus. Sinun tunteminen on se, joka meidät ravitsee. Tässä kun ollaan rukouksessa, haluan kysyä oikein. onko joku, joka kaipaa esirukousta puolesta sinne, niin nostaa kätesi Jeesus näkee. Jeesus, näkee Jeesus näkee, melkein kaikki kädet täällä, Jeesus näkee meidän kätemme. Joo, kiitos Jeesus, Herra. Herra Jeesus, kiitos siitä, että saamme edessä sinne yrtyä. ja Herra, pyydämme Jeesus, kallis Herra, ilmesty sinä. Meidän seurakunnan kohdalla, Herra Jeesus, että 50 vuoden päästä joku nousee tälle paikalle ja sanoo, minä koin jotain valtavaa. Tämä seurakunta on pysynyt, pitänyt minua pystyssä ja minä pitänyt tätä seurakuntaa pystyssä Jumalan uskollisuuden tähden. Kiitos, että siunaat meitä ja annat meidän kokea, Herra Jeesus. Nyt kun me hellun kohti menemme, Herra Jeesus, niin Herra, meillä on todella odottava sydän, odottava asenne, odottava mieli ja me haluamme kokea, että meidän odotukseemme vastataan taivaasta. Kunnia ja ylistys nimellesi. Aamen. Aamen.